Täällä Esko ja Teemun kanssa katsomassa uutta suomalaista koiran veräjävaihtoehtoa. Ja teillä on juurikin asennettu tämmöinen tuote tuohon teidän autoonne. Miten te päädyitte juurikin tähän tuotteeseen? Meillä oli jo aikaisemmassa autossa oli tämmöinen samanlainen ja nyt tarvittiin hyväksi havaittiin, kun oli silloin jo monta kertaa siellä ajettu ja touhuttu, niin kyllä me otettiin sitten. Ja siellä on koirilla itse asiassa aika paljon enemmän tilaa, jos vertaa sitten tämmöisen koiran kuljetushäkkiin. No miten Teemu sitten tämä turvallisuus tämän koiran veräjän kanssa? No tässähän on se hyvä puoli, että tosiaan kun luukku aukaistaan, koirat ei pääse ryykäämään sieltä mahdollisesti maantielle tai muuten vilkkaasti liikennöidyllä vaikka parkkialueella pääse karkaamaan. Eli koira voidaan hallitusti ottaa sieltä takakontista pois. Mä huomasin, että tässä koiravedessä on lukko. Joo, sen saa avaimella lukkoa eikä koiraa silloin pääse sieltä varastamaan. Miten sitten nämä itse materiaalit? Mehän käytämme materiaaleina liikkuvissa osissa ruostumatonta terästä ja sekä erittäin kestävää jauhemaalausta.